Okei. Toi rautasahalla pois. Never before. No mitenkä tää nyt ottaa sitten, ettei meikkaa omaa kättään. Eli hirveästi jos se filoporasi. Niin sekin vielä. Niin, tähän muuten lähes... Kannattaisiko se ottaa irti, koska niin... Se, joo. Siitä kattaa varmaan pihdeellä leikellä. Se ei ole muuten edes kasvanut kovin tiukkaan. Ei se ole, kun se istuttiin viime keväänä siihen. Se oli, no niin, se lähti sillä. Pannaanko se tänne vai? Vai mihin? Ei kun se menee muuten mulle jo. Taas se tohon noin ja pannaan siihen sitten myöhemmin. Tuossa meni ämpärit. Just. Sehän voi joku joutessaan valutella vedettä. Joo. Tuosta ottaa. Joo. 8.02 taas semmoista kohta laittaa päälle se. Joo. En tiedä, mutta sahaan tuossa. Brutal force. Sytöllyttäneet nousee pintaan. Tässä on hirveästi. Vaikka se ämpärissä on tämä luettava, että nyt suoralta